5.9. Vettä korvissa, 700 metriä ja eka kerta eläissä niin kuin täällä maauimalassa. Tulee Tapani kanssa tuommoista vesijumppaa tuossa radalla 6 osa ja osa tuossa, mikä tää nyt on sitten tää vesijuoksuallaskaudalla, niin kultasein. Satana tuli perivolo. Sitten sieltä tuli kaiken maailman muutakin musiikkia, mutta nyt 61-vuotias kuittaa. Uitu on tämän kesän ainoa 700 metriä, yleensä on ollut 800 tai kilometriä tai jopa 1,1 kilometriä, mutta oi, vähän ruuhkainen paikka, että täällä oli muli tänään musiikkia taustalla. Ollaan yhteyksissä kuntavaaleissa Tampereella 2025 keväällä valkoisen taivaan alla sinisin silmin. Ei harrasteta mustia silmiä, turpaanvetoa tai muuta vastaavaa. Mutta tasahdellaan näillä uimakentillä vielä, kun on tämmöinen uimaranneke, 55€ plus 15 ranneke, niin suosittelen Tampereen maauimalaa. Tällaista urheilumuotoa, mutta nämä pukuhuoneet on perseestä, että pitäisi olla niin kuin navetassa paskaurat, kusiurat, ettei siellä vesi seiso, niin mäkin vaihdan tässä yleensä ulkona perinteiseen rantatyyliin pyyhkeen alla. Mutta se on morosano komeet toisille ja Herran siunausta. Ave Mariassakin lauletaan hail. No.